Professor Berg, we've been expecting you. The global crisis has reached its breaking point. The refugee crisis, the floods. We want to send you back in time to prevent global warming. Ne kehitti keino lähettää henkilömuistot menneisyyteen, syntymähetkeen. Pitäisikö meidän puhua siitä sun tehtävästä? On myöhässä aikataulusta. Koska sun pitää rakentaa se reaktori, jotta maailmanloppu estyy. Meillä on vaan tää yksi planeetta ja se on meidän lainassa. Koko maailman kohtalo meidän harteilla. Ei mitään stressiä. Mä oon tehnyt niin paljon pahaa. Satuttanut muita. Kaikkea voi hyvittää. Ja sinä meinasit laittaa luonnonlait uusiksi omalla pikkuprojektillasi. Sä tiedät kyllä mitä käy. Joo, tiedän mitä tulee tapahtua. Mä tiedän ihan kaiken. Mä ymmärrän mistään mitään. Ei meistä kukaan mikään pelastaja. Voidaan korkeintaan auttaa toista pelastamaan itsensä.